Nyt se tapahtuu. Nyt mä näen yytsin. Yytti! Palataan tosta näin toi. Eiks mä pakannut sellaset niinku... ne hiusten jutut? Juu, semmonen vaan läpinäkyvä pussi. Just niin, hyvä. Okei, no niin hyvä. Moi Olga! Moi! Woohoo, let's go! Hei, me ollaan lähdössä Tampereelle ja me mennään tapaamaan, ihanaa, että me mennään tapaamaan molemmat. Ja vielä niinku silleen, minä pääsen tapaamaan ensimmäistä kertaa sinäkin. Sinäkin, ei vähätellä sun kokemusta ollenkaan. Siis me päästään tänään tapaamaan Yytsi ensimmäistä kertaa. Hän on nyt kuitenkin kohta jo 3-kuukautinen. Ei ole aikataulut niinku osuneet yhteen, mutta nyt me lähdetään Olgan kanssa suuntaamaan tuonne kohti Tamperetta, ja me kuvataan tänään muutamia juttuja, mistä me kerrotaan myös tällä videolla. Mut Olga, haluatko sä kertoa meidän aamusta? Meidän aamu oli katastrofi. Meidän siis piti lähteä kello 9.15. Kyllä. Ja mitä kello nyt on? 10.15. Onks kello 10.15? On! Okei, mutta I'ma tell you that, että Mandi minulle ilmoitti myös eilen, että älkää tulko yhtään ennen 11, joten mä sitten päätin, että me ei tule edes yhtään ennen 12. Mut ihan mä kaikki kalkorut. Kyllä. Korut. Mun mielestä hänellä on tämmösiä. Juu, silloin on jo semmonen. Mutta tää tää, kun tää sopii sinne huoneeseen. Hyvä. Olga, sä tiedät todella hyvin. Älä on tää. Mennään. Jännittävää, koska mä en oo ajanut hyvin pitkään aikaan automaatilla. Mutta hei, tää on Mercedes-Benz, joten sä tulet hyvin selviämään siitä. Mä oon koko ajan näin. Joo, ekaks peilit? Onko peilit hyvin? Juu, on. Tako? Ei tuu ketään. Hyvin menee. Okei, aikaa on kulunut nytten hetki. Olga, millainen sun fiilis on ollut niinku tässä niinku ratissa olosta? Hyvä fiilis on. Mutta siis hän oli ajanut ehkä silleen 10 minuuttia ja sit hän on silleen, että okei, miksi tossa on poliisi ja miksi ne laittaa pillit? Sit niinku me oltiin silleen pam pam pam. Noni, linnaan. Me mennään linnaan kaikki. Niin sit se olikin meidät ohitti semmonen siis joku kuski, kuka, mikä se oli, onko se 80 alue? Ja se veti siis 800 ja sit ne poliisit oli silleen No, wait. Ei silloin kun mä olen töissä. Se lähti sen perään täysin, sitä tuli vastaan poliisin niinku piiritti sen. Ajan sun luokse kuin formula. Onko toi joku biisi? Se on Evelinan biisi. Onko? Mä ajattelin, että keksit toi ite. I wish, mut pitää antaa credits to my girl Evelina. Did you not know the song? You didn't know that? Girl, get the fuck out of my car! Nyt se tapahtuu. Nyt mä näen yytsin. Yytti! Se tapahtuu. Hello! Joona! Setä siellä kännykässä. Kato Joonaa! Otatko sä heti sille? Hei, uskallanko mä ottaa hän? Moi! Moi! Älä sit please viisi oksena nytte. Moi, ihan on niin pieni! Eiks nää ookin pienempi kuin niinku näyttää kuvissa? Tai silleen löis vaan. Moi! Moikka! Tuleeko itku? Ei. Hymy tulee. Oi, se on niin pieni ja syöppä. Oi, pikkunen. Kato, siellä lukee täällä takana, että... Sä oot niin lämmin. Kuka on maailman sepöin? Sinä! Onko Joona sitä ihan hassu? On se. Mikä pikku hymy? Sä oot ihan tullut vanhemmis, kun kaikki naurettaa ja hymyilyttää. Hei, tiedätkö mitä?
sä saat sun elämäsi niin kuin yhden tämmösen turvallisen, turvallisen ja luotettavan aikuisen lisää, kuka sua jelee sinua maailman pahuuksilta. Ja otan vastaan. No siis niin pieni. Eikö ookin paljon? En... Kaikki sanoo, että on paljon pienempi niin kuin siis livenä. Siis niin pieni, sä olet niin pikkunen, mutta niin saakelin söpö. Mä olen miettinyt, että kummalta se näyttää tästä. No. Siinä on, siinä... Kyllä se aika paljon myös kääntyy nyt elkkuun. Kiva. Hei, ootteko te koskaan muuten nähnyt elkun kanssa? Ei. Eli hän on siis Olga, hän on minun työharjoittelijani. Ei ookaan. Et saa. Okei, sä oot anteeksi, mikä mä olen? Toi sun ilme silleen. Hän on siis mun työntekijä. Hän on mun TikTok-työntekijä ja myös, hänestä on myös tullut meidän ystävämme. Mä en kestä, kun toi miten hän hymyili. Onkohan semmonen, että hän hymyilee aina ihmisille? No riippuu vähän. Niin, hän myös ehkä aistii silleen, että mä haluun vaan pelkkää hyvää. Et sä oot oikeesti synnyttänyt ton pikku ihanan, pikku voikukan. Jep. Mullakin on lahja. Lahjojen vaihdon aika. No siis mä nyt otan tämmösen pienen vaan muistamisen, koska lauantainahan meillä on nimiäiset. Kyllä. Tää on Yytsille. Ottaako Yytsi sen käteen? Tässä lukee Yytsille. Sydämellä Joona. Yytsi on silleen, että toi meidän lamppu on paljon kivempi. Kyllä se sinne. Noin. Hyvä autsik. Se oli raskaa, mä en halua tätä. Tää oli tämmönen niinku, haluttiin jotain muistaa. Moi. Mut älkää nyt sanoa, että teillä on noit 30. Ei oo. Onko meillä ei yhtä? Ei oo tällaista. Ihanaa. Niin, se on, kato, mä ajattelin myös vihreä yksi. Väri, kun se on vähän mun värinen. Mut sit mä mielestä Yytsingillekin sopii tosi kato, hyvin. Kato, kun Yytsi tykkää siitä. Niin. Mulle sanottu, että se on unilelu. Tulee vähän kivemmat unet, kun sulla on pikku... Minkäs sä haluat hänen nimeksi olevan? Joonatar. Joonatar? Hän on Joonatar! Hän on Joonatar! Nimieslahja tulee erikseen, kun me vielä viikonloppuna me juhlitahan sua. Oho. Bileet, ekat bileet. Kaikki tulee katsomaan sua ja kaikki kiinnostaa mikä... Niinpä, no joo, tiedetään. Mut onks ne jotain niistä, mitä sä joskus mulle puhuit? En kerro sitä. Mä en edes muista, mitä mä oon puhunut sulle. No mä voin sanoa sen, että Mandi on puhunut jostain niin kuin 15 eri nimivaihtoista. Mihin mä tän laitan? No siis, koska Olga oli sitä mieltä, että se sopii tänne väreihin, niin täällä on vähän niin kuin keltaista vihreä. Mitä mieltä te ootte ihmiset? Onks Joonatar hyvä nimi hänelle? Vai pitäisikö yksi joku toinen? Kommentoikaa alas, jos Joonatar on huono. Tai siis, jos te ootte muun kuin Joonataren. Mandi-tar olis parempi. Yhdessä mä kuvasin, että mulla on se olo, kun Totti Kardashian, mä oon se valokuvaaja. Totta muun, joka on vaan siinä taustalla silleen. Kyllä. Thank you next, bitch! Eikö sä muista, kun mä pumppasin maitoa siellä? Muistan! Ja silleen, että sehän olis eka kerti, kun mä näin sut, kun sä olit synnyttänyt. Niin. Kun hymyilyttää, naurattaa koko ajan, kun Joonan lähellä. Niinpä. Hymy. Niin paljon hymyilyttää. No niin hymyilyttää. Maito, puttipullo, Yytsin on tuolla. Joo. Nyt, no niin, nyt on, me olemme saapuneet. Aika saapuneet tilanteeseen, missä tsekataan, että kaikki on kunnossa ja nyt lähdetään vaunulenkelle. Hei, morjens. Moi moi. Kuulos. Mulla on tässä näin tämä Pinion huppari, Cool Kids. Me ollaan töissä. Hei taas Mandima ja Joona. Mä kirjoitan tähän, että onkin just Mandimain luona. Miten haluatte, että edetään tässä? Okei, tähän mä en voi lähteä. Mikä tää on? Ai niin, kun sulla tulee se. Haluatko Mandi kertoa, miksi mä olen täällä tänään? Mitä me tehdään? Me tehdään tänään jotain erittäin siistiä. Paljastais mä kaiken tässä nyt? No kyllä sä voit paljastaa, koska silleen... Oh my god. Itse asiassa hei! Kerrotaan se samaan aikaan. Ei, hei! Joo. Okei. Okei, no niin, okei. Yte, nyt meiltä tulee biisi! Okei, toinen asia vaan. Meiltä tulee biisi! Ja se biisi on tehty meidän kamukirjaan. Se on niinku meidän vähän tälleen niinku kamukirjan promotunnus. Me voidaan soittaa sit jotain ihan vähän se. Mun speksit kirjoitan ylös. Ja mun kamut merkkaan ne myös. Mitä syöt mielellään? Hei, mitä sulla on mielessä? Kamukirja. Toi oli yksi kohta sit biisistä, se biisi on pidempi. Me kuvataan tänään TikTokkeja siihen liittyen. Sanotaan näin, että jos te saatte meidän tuleviin yhteistiktokkeihin tietyn tykkäysmäärän, niin te saatte sen koko biisin itsellenne. Ja tässä näkyy meidän molempien TikTokit. Ruiz Rock, pitäkää ääntä! Hei! Mun
mielestä toi on niin kuin... Toi on se tiisoli, toi on se ensimmäinen, että tähän 10 000. 10 000 laikkiä. 10 000 laikkiä ootte silleen, että hei, mä laitan tää koko biisi ulos. Transitio. Sit me... Sit... Ja sit tässä voisi olla vaan se pätki, missä tanssit. Jep, just niin. Hei, joo. Sit meillä on kirjat sinne. Ja sitten kirjaa vähän sinne lähellä. Ei! Niissä on mitään eroa. Sulla on kyllä tosi symmetriset kasvot. Siis voitteko te katsoa? Minä olen stylannut Mandin. Minä kävin hakemassa nämä tuotteet, nämä lasit yhdeltä showroomilta. Mandi, näyttäydy. Oh my god. Oh my... Sä näytät ihan kuin siis niin kuin... Siis poppistaralta. Äläs nytte. We are iconic. We are. We are iconic. Mun ikä on 30, eikö? Niina! Niina! Vitsi, tästä tulee hyvä, tästä tulee niin hyvä, tästä tulee Mandi niin hyvä. Mikä vitsi, mikä rockistara täällä niin. Onkaan? Mä sanoin, että sä näytit ihan rockistaralta, että mä näytän vaan ei, roudarilta. Ei, mutta sä oot meidän rockistara roudari. Eikö sä oot meidän työharjoittelija? Niin se olikin. Mä nyt sain taas ylennyksen, kun äsken mä sä ehkä taas, pääsen. Sä palasit taas takaisin sun tasolle. Miten sä sen teit? Toi on hyvä. No, oli se ihan ok, ei se ollut täydellinen. Nyt toi hyvä. Tässä mä vaan kävelen. Näytän hyvältä. Ei tarvitse tehdä mitään muuta, jos näyttää näin hyvältä. Ikä alle 30 mittaris. Ja mun kirja löytyy Prismasta ja Sittarista. Pidäks tehdä ikinä niinku siis, tiedäks te niinku... Joo. Näin. Vai ettekö tykkää pitää niinku... Yytsi ei ehkä tykkää niin paljon. Aa, tästä, okei. Eli hän tykkää olla vähän kuin iso poika jo. Niin. Hän tykkää olla näin. Nyt hän, musta tuntuu, että mä tuen häntä koko ajan. Johan. Mä oon aina tukemassa häntä, mitä ikinä hän haluaa tehdä. Mä oon tukemassa, mutta nyt mä... niin. Onko niin? Sä oot silleen noin ihanaa. Kyllä Joona sitä aina tulee sitten tukemaan sinua. Ei vai? Eikö mukaan? Ei, tulee! Poisi on tässä. Ja Joona on tässä. Niin. Isiksi saa kutsua aina. Mennään me lauantaina, sitten me juhlitaan sua. Kaikki tulee katsomaan sua. No niin, Joona, mitä veikkaat nimeksi? Mähän sanoin, siis se on joku... Puu. No. Yksi, älä herro vielä. Mä veikkaisin, että se on... Miomai. Miomai. Mai, Miomai. Se on Miomai. Oh my god! Me ei kerrota mitä sä näet sit lauantaina. Niin mä näen sen lauantaina. Onks se oikeesti Mia vai? Joo, vaihdetaan puheenaihetta nyt. Hei, ei voi olla! Sä sanoit mulle joskus myös jotain Miamaista. Mut me halutaan Mandi kanssa nyt sanoa se teille, että kannattaa mennä ottamaan haltuun meidän TikTokit, Joona Helman Official ja Mondau Mau. Niin niihin on tippumassa jotain jännittävää tässä lähiaikoina. Ja me ei tällä kertaa vielä ehditty kuvaamaan yhteisvideoita, mutta nekin on tulossa mahdollisimman pian. Moi moi! Niin meillä on tulossa ihan sairaan hyvät yhteisvideot, vaikka niitä ei olekaan vielä kuvattu. Mut meidän ideat on ihan sairaan hyvät. Mut kiitos paljon, kun katsoit tän videon. Toivottavasti viihdyit tän parissa ja me nähdään sitten uusissa videoissa. Moi! Moikka! Niin onks tää niinku My Day vai viikko? En mä tiedä itekään. Ikä alle 30 mittaris. Ja mun kirja löytyy Prismasta ja Sittarista.